Rantakoneen alkulämmöllä tänään Jack Buddis, joka kantaa kultakypärää Lappeenrannassa ensimmäistä kertaa kuluvalla kaudella. Jack, big game once again tonight in Lappeenranta. Yeah, you know, we're playing a good team that's beat us twice so far this year. So we need to go out there and play a strong first period and play a full 60-minute game and hopefully come out with a win. Niin Budi vaatii Jukureita tänään vahvaa ensimmäistä erää ja sitä kautta vahvaa otetta kaikkiin kolmeen erään. You're wearing a golden helmet tonight, first time in this season. How does it feel? It's pretty cool, I guess. I don't know. I've never worn it before, so I guess it'll be a little weird for the first time, but hopefully we can get a win and it'll make it a good experience, I guess. Niin, Budi pukeutuu tänään kultakypärään ensimmäistä kertaa tällä kaudella. On siis joukkueen tehokkain pelaaja juuri nyt. Ja sanoi, että vähän odotaan se tuntuu, mutta otetaan voitto siihen kultakypärän kunniaksi, niin eiköhän se kypäräänkin totu. Once again, Budi, good luck for tonight. Kiitos.